mäntää! Niin toi tossa. Sinne. On se. Sinne vaan. Miksei? Voi perseen, no kun mä nouseen ylös. Nouse täältä! Olis muuten ihmeessä, jos täällä olisi yksi. Mitä? Olis ihmeessä, jos olisi yksi. Joo. Voi olla, että tuossa olisi päässyt suoraan tielle tuota pohjaa. Kannattaisi käydä katsomaan. Ei varmaan enää. Ja jos käy, niin se on ainakin pituinen paukku.
Katsotaan nyt, miten se menee. Joko. Kolmella kierroksella mennään vaikka vauhdilla. Joo, toi on vaan tuolta. Tää niinku niin tarvitsee hakea enemmän porukkaa. Se on sieltä kappaa. Häh? Se on sieltä kappaa. Tarvitsee hakea lisää jengiä sieltä tulla tästä. Tuossa vauhdilla päästä. Ei se nyt tuu tästä. Joo! Koitanko mä mennä tuota kautta? Pääseekö sieltä vai? Koitan vaan. Häh? Koitan ja pääsit Pitoilla, kun mäkeä yritti nousta. Ei saanut vaan oikein kuvaa, kun oli niin pitkällä. Niin joo. Vittu, mikä mäki siellä on. Pakko yrittää, se olisi päässyt helposti. Mun on ainakin lämmin.